Sää rupees tätä imeäke paskaa työntämään nyt taivaan tälle. Joo, ei se auta. Ei se auta itkumarkkinoilla. Hyi. On se masentavan näköistä tavaraa. Ei siitä pääse mihin. Masentavan näköistä, joo. Ja on muuten märkkä. Ja liukasta. Tuossa on vielä. Mäpä kusasin. No niin. Niin tuossa on vielä. Tielle kääntyminen on vähän niinku takahanka ja mäkkeen vielä. En tässä tietenkään oo painonjakain. Vajaa kuormat. Saattaa se tehdä tuota temput näin ekaan lumille. On sakkeja on keli. Kyllä tuota. Kyllä taas on voimakkaasti on mielessä, että olis pitänyt viitata koulussa. Ei tarvitsi kuin pirti ikkunasta katsoa tuota. Toiset ajaa puuta ohi. Oi. Talavet tehdään jotta tietokone hommi. Ei tarvis käydä ruokakaupassa. Joten tuotahan mulle ei tarvitse. Taaskaan idepura. Mutta ruokakaupassa juuri käy. Meidän kylällä ei vielä volttia foodoraa pelaa, että niiden kautta tilastus. Robotilla, se robotista loppuu batteri kesken ja sinne. Meikäläisen torpalle lähtee ajelemaan. Ruokakärry. Hyi. Anna mä tuosta. Kaikkea mahdollista. Hyi kaikki. Täällä pikkusen peräyttää tuosta. No joten tönkkilukko on päällä. Ei tämä vielä. Tai siis niin se pikku jonto nousu tuossa, vaan minä tämän lähtee liikkeelle, niin oli varalta tönkkilukko päällä. Joo, heti lyöpi tyhjää, kun vähän polokaa sen ristilukolla. On. Masentavaa on tämä keli. No niin. Antin mä tonne kavereille, niin saa säikytyskuvia. Joo, no minä saan, mulla on se vähän vahingossa niin kuin tottiutukin se. Toive, että pari kertaa tuohon pajalla. Sitten sitä pajalla ihan kylän ympärillä saapi aijia kerätä koivuja. Tai joutuu parista paikkaa ottamaan. Ikkuna auki. Tehdään vanha majakka päälle, kun se on niin pirun monen mäkitus. Käännytä, että ihmiset osaa varautua. Tuleekohan sieltä kettä? Ei tullu. Siitä. Oi.
Kestääkö noin paljon laittaa vaihteet? Ei ole. Eikö heti lyöpi tyhjää? Heti lyöpi tyhjää, kun vähän kaasua painaa. Joku muu vaihe lauta, jos olisin, niin laittaisin jo pykälään isommalle, vaan tällä ei tohi, kun tiedät, kuin nopeasti tai hittaasti se vaihtaa. Mennään junkataan nyt tällä samalla pykälällä. Oho. Nyt se tasoittuu sen verran, että tohtii tuossa. Vähän näitä apuvälineitä sammutella täältä pois. Annapa siitä jo teliin laskeutumaan. Kylläpä se menee lipsuttelemalla, jos se alkaa latoamaan tyhjyn. Ei ollut kyllä niinkö... Tämä tuli kyllä ihan vahvisuutta puskista tuli tämä. Imeke sai. Oh, mutta se on. No oikeastaan on tämä yövuoro on tämmöiselle kelille, niin tämä on oikeastaan enempi kuin parempi. Liikenne on minimissä. Saapi tuoreella lumella ai. Saattaa mennä liukkaaksi jossain vaiheessa, kun minä mietin nyt, vieläkö se vaikuttaa nuo seisomiset tuohon lämpömittarin aste on lämmintä nyt. Semmotti, minäpä lähden silmät ristissä puottamaan tuonne pajallaan takaisin. Joupa se jou. Että se mahtaa lussan puolella olla tuo keli. Kahtoo vähän näitä lokaasuihin. Alkaa vettymään tossa. Tää yrittää tuohon saa sopimaan. Vähän ahtaan puoleisesti on tilaa tässä. Jospa se meni, se ei tässä ole. Oliko siinä osuus täytteen asti alkanut latoamaan? Ei kahta ja puolta nippua ole. Missä se on? Pikkusen veti etunippua, eikö etunippua, kun takanippua eteenpäin. Kun. Se jäi niin vaijaksi tuo etunippu, niin minä onpahan tuota etusillä, kärry etusillä, niin pito tuohon soppii puita, vaan se vissiin huomenna yksi meidän auto ajaa tänne. Tai meidän porukasta joku aika ajaa. Heti vielä 3 kuormaa saadaan vissiin mahtumaan. Niin väijin tätä takanippua vähän eteenpäin, että se pikkusen painottaa tuota kärryn keulaa, kun se jäi niin kevyeksi. Onpahan tuota... Kumpaahan se jää minusta roikku. Jäi tuohon alempaan. Eturattalla pittoa, niin se ei luikertele tuolla. Nyt näyttää kirkkaalta nuo työvalot, kun vähän on lunta on. Juuri nimeksikään on lunta täällä.
heti se vaan valas. Ei sitä oikeastaan muuta hyötyä ole. Valaisi. Pitää se tietenkin vähän paremmin herreillä tuon lumiko tuota. Jos se sattuu, että se vähän niin lipuksi polkee nyt jälkeen. Pitää sitä eri terävänä olla. Pakkasella ei ainakaan ole, kun on näin sulla kaikki kettingit on aivan läpi märkki. Oh, mikä oksahanka siellä on? Nahitta. No! Sinne se tarttukin. Nyt se. Oho. No siihen varmaan tuohon juuri sopistut. No sen näkeekö tähän porukkaa tämän? Voi perkele, minäkö painelin niitä lisävalon nappeja, niin mullahan on vepaastot ja kaikki sammunut tän. Aina kun minä sitä äskettään, kun minä... Kokeillaanpa nyt. Tuliko mulla mukaan nappulan vire? Kattovaloista tuota... Kattovallossa tuota käytin valoja pois, virtoja pois. Näkeekö sitä paremmin ajaa tuolla, kun tuli niin pirun sakkeesti tuota imeekettä. Hyi, helvetti, mikä kärry on tämä. Savu on keikkunen, eikö overrausta pölyy. Tarvitko muutoksia kuitteihin? Entä? Oho. Mikä käryy täällä. Kajuutas. Hyviä siihen jävit tukijalaa kantilla. Tukijalaa ja pinon välin tilalla. No, kuka tämä on näin huonosti lastannut täältä, että ei lähtenyt. Lähti nyt tuo käryy pois täältä itästä. On hirveä hajusta. On siinä hakkurimies saavi tuoretta hit puuta sekkaan lyödä tuosta. Hakeittaa tuota kuivaa, niin ei tuota palaa liian kuumaa. Tää kun on vähän painanut tuota töppösiä enemmän maahan. Nyt se alkaa ulisemaan tuon vepaasta taas uudestaan.
panna mä siihen. Nähdään tuohon. Rajaa, että se sopii tuo kärri tulemaan pois. Saatta se ei käy... Tai niin, että sopii kääntymään tuosta, kun on melko tiukkaan kääntynyt tuonne vasemmalle, niin sehän kääntää tuon kärryn keulaa tänne pinnoon päin vähän. Oho. Niin, kun se on mulla tuo takaa, niin kun on mennyt rytmiin ihan sekaisin. Rytmi meni ihan sekaisin, kun oli tuo takanikku liian lähellä tuo hilipasi. Minä, että miksi se osuu tuonne? Miksi se osuu tuonne? Pajalan Volvolla se on pikkusen toiminta. Pikkunen kyläpahainen, niin vielä 11, eikö mitään se on kello, yli 11. Volvon korjaamolla on taas hönkä päällä. Se on nuo malmiautot niin paljon työllistää tuossa. Onhan nyt selvä asia, niin montakin meitä autoa on. Tää aina on joku huollossa ja tuskin nuo tuota ilman remonttiakaan mennyt. Suuttimia. Injektoreita vaihtavat ja polttoaineen kulutus pieneni. Hilipasta toloppa. Oi oi. Pitääkö se vielä tätä autoa purkkaa vähemmäksi? Ei tuu liian tuonne taakse tuota pinnaa väjätetty. No. Elähän sitten tipaa. Tehdään tuommoinen vanha aikainen toloppaa vasten vähän. Alkaa perunne luistimet. Mä näin niitä mainoksia, että alkaa tuota... Mä pitää melkein alkaa tuota... Pipolätkä kuntoon itsensä luistelemaan pikkuhiljaa, niin käydään melkein kahtelemassa loppuviikosta luistimia, jos löytyis tuota... Meidän kyllä urheilukaupasta jonkun näköiset tuota... Hokkarit, niin pääsis tuota... Luistelemaan. Minä vähän päivällä ehdotin johtajalle, mä ajattelin tuota hommata vuoro. Vuorot, kun näitä on niitä kylääijä, siihen löytyy tuota luistelemaan. Käytäis vähän höntsää pelaamassa. Siinä ei niin paljon ole tuossa matarengissa juniori-toimintaa, että se on. Tai mitta. On aina pikkusen sitä kiekkoporukkaa on, niin kuin juniori-toiminta. Niin. Mutta siellä on viikonlopullekin löytys aikoja, niin mukava käydä vähän höntsää, vaikka yksi tunti pelaamassa. No muistaakseni oli kuntalaisille oli ilmanen tuu. Ilmanen oli niin jäävuoro tuolla hallista. Siellä mikä on, jos se levaa vuoro. Varattua vuoroa, niin sillä saa käydä pelaamassa kiekkoa aina kun haluaa. Näin minä olen käsittänyt. On sillä viikonloppuna vasta semmosia kiekottomia vuoroja. Käännetään 6052 oli tuo numero. Oh.
Täällä alkaa vähän niinku rauhoittumaan tuo saje. Ei enää niin sakkeasti tule. Ei haittaa. Sulaa sulan pois ja pysy sulanomaan. Huhtikuun loppuun asti vaikka, jos ei lämpöasteita tukkahta 30. 25 lämmintä tuonne huhtikuun loppuun ja sitten voisi vähän lämmintä. Se on ihan passe. Passeli tuota vuosirytmisen. No, eikö se tippunut vieläkin? Nyt on vähän kovempaa. Nyt se tipahtisi. No jänniä nämä lämpövoimalla on pihaa, niin on. Niin kuin nyt tämä ei ihan ammuttu täyteen. Niin. Siinä ei hirveen pitkään meni. Hätää tulle, etteikö tänne pukka ja puita. Teatrekka tuli vielä viikko sitten, reilu viikko sitten tuota ammuttu täyteen. Äkkiä ne alkaa imemään, jos kunnon pakkasi. Ei se nyt ole luonnutkaan vissiin. Pakkasia, mutta ei varmaan haittaa, vaikka on vähän puskurivarasto. Tänne, jossain mistähän minä näkin joku lehtijuttu oli, että eikö ne tuolla pohjoisen nuo laivan väärät tuolla arktisella alueella, niin eikö ne etuajassa ole menossa umpeen. Mä sehän kuulemma johtuu ilmaston lämpenemisestä, että se jäätyy ennen aikoja. Ei sekään ollut, niin sekin oli ilmaston lämpenemisen syytä, että jäätyy meriin nopea. Kyllä mä nostaa tänne mahdollisimman korkeaksi. Paljonko mulla autossa on tossa, niin nää tien jättää vähän se edes. Ne sopii tuonne päälle sitten. Nostellaan täältä tälleen vähän niinku portaittain tuonne ylöspäin, niin se tulee semmonen vähän niinku luonnollisen näköinen pinoon pääsi. Ja sillä on saapin melko jyrkänne pinon päin. Ei vaan ummi mähkää nostele, kun nostelee tälleen vähän niinku portaittain tänne. Melkein pystysei jyrkkä seinä tuossa. Pystysei. Nyt kun siihen näin laitetaan, niin se nyt se pyörii tietenkin alas siitä. Ei laita ihan tuohon nurkalle niin sanotusti. Vissiin lupasin loppuviikossa vesisatteita taas. Niin. Mahtaa hänellä olla mahtavassa kunnossa mehtätietoa.
Nyt satoo ensi sentin lunta ja sekä sullaa oikein hautomalla ja siihen vettä sitten vielä päälle. Voi voi voi. Smörs smör. Silviisi. Tätä nuotulta vielä niin ei näytä semmoiselta kestääkö niitä ottaa. Tietysti porukkaa tuu koko opinoon, kun ne mä täältä ottaa. Siihen jävi hyvää tuota seinämä jolla porukkas. Katsotaan pikkusen loppia taakse, kun tarvittu. Vähän ettei ihan nuo tangot on vappana tuolla tyhjän päällä. Ei mulla tässä tarvi montaa kilometriä ajaa noille pinnoille, mistä minä... Oli kyllä 37 mottia tuota... 37 mottia eli koivuja siellä, niin... Tää käy ne hakkee pohjalle ja sitten tuolta asfaltin varrelta täytellä sitten vaan. Mistä mä sen tietää, sehän saattaa olla taaskin kurma siellä. Jos siitä on tehty lähetyksiä ja vähän arvioitu väärin. No joo, tehdään mä tämmönen pikatsekki tuota. Oho! Rattalle tehdään nämä. Mulla on kyllä vähän onneton tämä Mersun avu. Etteivät tuota ihan... käsipelissä tuota pyörittää. Riittääkö joka toisen kävillä? Hei, se kun sillä vetää se sillä tuumosella amprolla kiinni. Ne varmasti pyssy. No. Oliko olla väärinpäin? Ei, kyllä se oli ihan. On siinä niin monta pulttia kiinni, että pyssy. Tää on tämmöllä mitään tämmöllä, onko tämä puoli metriä tämä? Varsini. Meikäläisen painollakin istut. Vääntää, niin ne varmasti onkin.
sen siellä. No. Niinpä ei tarvi sitten koskeakaan ennen. Kun. Keväällä vastaa kesällä. No niin. No niin, mitpä sitä on? Mitpä sitä on tuota touhuttunut? Kirjalliset piottus. No. Katoanko meinnä? Meinnä Jonnin joutava pyörä. Ihan sivuun luissua meinasi. Meinasi lähtöä. Jaa, sammutetaan mun työvalot. Ajalassa joku poikatietä, niin liikenneympyrää kierrettää sivuun luisua. Tänne ei ollutkaan. Tänne päin lähtee. Mihin asti se on tuo huoltoasema auki, ei se vissiin, ei se helvetti täällä enää ole. Monella isommalla paikkakunnalla niin oot tuota kun 11 asti saattaa olla. Se lukee monesti jossakin paikassa tuossa, missä näkyy nuo polttoaineen hinnat. Niin, se siinä näkyy tuota se öppettille. Ja kello on aika. Mutta ei tuossa. Nyt se vähän muutti hienommaksi tuo satteen. Se ei oo enää semmoista. Semmoista kauheeta räntähiutaletta, että se on. Vähän noita kuivempaa lunta tuo, mutta tuota, keli ilma on plussalla yhden asteen nyt. Saattaa olla, että ne on hierasee tuota liukkaaksi tie. Siinähän joku on sivulluisua jo mennyt. Käännytään kolaaria kohti. Tämä on niinku kolaarin tie. Tätä kun lasettelee sen 20, mitä siitä tulee tuossa, mitä ne lukee. Kolar Finland 24 kilometriä, no siitä kilometri pois. Ja eipä oikeastaan kilometriä, kun se on sama matka siinä kaupalle. Niin siinä oli kuvattu se. Se. Mikä napapiirisankarit, kun niistä. Oliko se kakkonen, kun sitä nuuskaa menivät hakemaan ja se penska karkasi siitä. Siitä. Sierran takapenkiltä. Missä se on se risteestä? Norrotranssi on. Hämääsi niin paljon täällä. Kylläpä pöllyyttää ja niin näytti hyvältä tuossa lämpövoimalan pihalla, että tuossa. Mä ajattelin, että se laantuu, mitä sitä tyhjyä. Oliko se tuotti? Joo. Saattaa, oho, siinä on julumalla. Niinkö se on tämä, joo. Mikä on kaivostoimintaa pyörittää, niin kiviauton lava oli tuossa tolppiin. Lavetin päältä jätetty vissiin. Tuo on melko,
hämärässä valaistuksessa, niin melko massiivisen näköinen laitos. Vähän liian kaukana, isolla pitää tuota karttaa tuossa, niin... Se ei tuota aivan niin tuota... Tää se sitten hyppää tuota niin pitkiä matkoja tuon, niin se menee pirun risteeksi, että vähän aikaa vauhille, jos ajaa. Kesällähän se ei niinkään haettu, on talvella se ärsyttää. Mikä tämä on? Ei helvetti, kun se rimehtää. Tuolla se näkyy tuu. Riste. Mitä täällä on auto jäkään? Jaa, eikö se on henkilö vaan? Henkilö vaan, eikö puomi on kiinni? Nyt pitää käydä vielä aukana. No niin, nytpä se on. Veräjä aukastu kehtot nyt. Näytellä noita koodeja, noin porutteja. Tää joskus on tuota... Joskus on miettinyt tuota, no en tietenkään ala sanomaan, että mihin kaikkialle sitä on päässyt. Niin, no melkoinen luottamus periaatteessa, että miettii jonnekin jos puolustusvoimien alueelle päästetään. Niin no eipä tietenkään missään ammuksia tuommoisia, on minä semmoisistakin ajanut tuota... Paljonkin puuta Oulussa asuessa silloin. En sano, että Oulun alueella, vaan että Oulussa asuessa. Niin. Sitä on tuota, kahden vartijan matkassa tuota, käyty kuorma hakemassa. Että parilla autolla meni hakemaan kuormaa, niin yksi vartija auto ajoi etupuolelle ja toinen perässä. Ei tuota. Lähetän omille teille sieltä, mistä minne piti niin alun pitää mennä. Hyvät on kamerat siellä, kun ne muutamassakin paikassa. Niin piti odotella, että tuota, noi sähköportit tieten, niin. Näyttäkö ei portti auke. Ikkuna oli kiinni. Ja sitten minä ajattelin, että on se tuo porttipuhelin tuossa, painoin sitä nappia. Niin se tuota, saman tien naisen ääni kuuluu sieltä. Tuota, tupakkia silloin poltin ja autossa poltettiin. Kuuluu vaan naisen ääni sieltä, että pitäisi tuota se tupakki sammuttaa ennen kuin hän aukaisee sen portin näyttä jaa. Ilta myöhä, pimmää se oli. Syksyä se oli, kun me ajettiin sieltä. Nyt se tulee vissiin se huora. Oi, kun pompsuttaa ja rynksyttää. Älä niitä on jälki. Joo, tämä on sen näköinen risteistä tähän on niinkin. Vähän murusketta tuo, tuossa oli vissi ollut vähän kuokkea. Ainakaan Rovaniemellä, kun olin silloin ajossa, niin... No ei sitä tietenkään Sarjojärvellä ampuma-alueella, nehän on... Valtion maita, eikä ne tapu, onko ne puolustusvoimia, vaan kenen on omin hallinnassa ne on ne maat, mutta nehän on niinkö... Miten se on? Oliko se piru, että sillä saa niinkö ihan vapaasti kulkea, kun ei ammuntoja ollut, niin... No sittenhän ne on tuota... Huomit kiinni ja varoitustaulut on, kun ammunnat on käynnissä luonnollisesti.
Jarrutetaan vaan vähän, että ei. Ei tuu ylläripylläriä ja pukkaa tonne vesakko. Täällä on kello 10:50. Oi. Melkoinen mötelikkö on tämä tii. Missä asti on ne puu? Joko ne näkyy joku valako? Eikö mikä se? Eikö mahtaa olla hirvitorni? Eikö mikä se? Eikö hirvitorni siellä? Onko täällä vaan kalttoa? Minkä näköiset ojat tässä, että alkaako se jännittämään? Ei ala. Jääntöpaikkahan se on tietysti vähän niinkö... Jännittää, kun tie on tämmönen. Minkälainen se on? Oi. Oi, saakeli. Melko lailla rynksäätteli. Keskellä talven, niin tämähän on se valtatie. Ei kuopan kuoppaa oo. Tännekin on vähän tuota mureiketta nekin. Niin sen näköinenhän se olikin kyllä vähän tänne tie ja sitten tuota... Ei varmaan koskaan ole niinkä tasoiteltu tätä tietä, niin se aina vesi seisoo tässä tiellä, niin ei se ikinä kuiva. Ja sitten vesakat on tässä, niin lehti on, niin varmaan on niin varjossa. Mä en tiedä, että tuota, lehtipuun aikaan, niin ei varmaan aurinko pääse tuota, paistamaan, jos tuulehenki puhaltelee. Minä ainakin, jos omaa mehtä tie on, niin varmasti kävisin tuota. Muuten vaan aina pikkupätkän kävisi raivaa sahalla sahaa. Mä menee monta vuotta, että se ei kasva umpe. Mitä täällä on? Kuusen tukkia oli siinä ja... Eli mä en, tuossa oli kuusi tukkia. Koivuja on täällä. Niitähän minä tulin hakemaan, niin... Kuinka paljon tässä on näitä? Kyllä siinä vaan voi pian kuorma olla. En sano. Oho, täällä on iso kääntöpa. Joo, kuusen tukkia on kuusen tukki. Mitenpä täällä on kierretty? Oh. Tuossa näkyy kärryn persi. Ollut tuossa, kun on sotannut jälkeä tuon. Eli se on näin päin kierretty. Näinpäin kierretty, vaan sehän on nätisti saattanut kääntyä, kun täältä on nousuteli autolla ajanneet. Toivottavasti tuo on vähän niinku kohmassa tuo maa, että tämä ei. Ala sutta. Nyt ei uskalla enempää tuota vesakkoa. No tuo on tiukka. Tiukka vasuuri ratille. Noin nyt on. Se nyt pitäis kääntyä kerralla kyllä keulan tuon. Ei, siellähän on tullut takana vaikka kuin paljon olisi pystynyt työntämään tuon. Oi, elekkari, siellä oli mehtäkonneen tuo reikeltu, mistä se on tullut. Himskatti.
On tämä kyllä isompi pino kuin se äskenen. Siitä tuli kuitenkin 2,5 nikkua. No, ainahan se on parempi, jos saa yhden täyden kuorman tuota. En tarvitse lähteä enää kerran. No siihen. Minä taidan lähteä ihan yksikseen istumaan nyt tuonne nosturiin. Kiitoksia katselusta. Katselukertoja on tullut hyviä. Ja hyviä kommentteja ja mukavaa raatia ja sähköposteja on tullut ja on lukenut ja en ole välttämättä kaikkiin vastannut. Ja tilatkahan kanavaa edelleenkin. Se arvonta nyt on tosiaan loppunut. Sinne oli vielä jotta kirjoittanut, että osallistuu arvontaan, vaan minä nyt päävitin sen sinne, että se on loppunut. Viimeinen syyskuuta. Niin. Ei mitään. Minä lähden nakkelemaan noita koivuja tuosta kyydille. We'll be right back.
Thank you.